Sankkurilla päättynyt kakkoseen tärkeä kotiottelu pallokerhon osalta. 2-1 voitto JB Goosta. Man of the match, Ville Kosonen, mitä sanot pelistä? No ensinnäkin ihan ensimmäisenä tärkeät 3 pistettä, että tyylillähän ei ole väliä tässä vaiheessa enää, että hyvin taisteltiin koko joukkueena. Eka jakso oli hyvä, toka jakso vähän vähemmän hyvä, mutta niin 3 pistettä jäi Sankkurille, niin se on tärkeä. Joo, se oli tuo toinen puoli aika semmoista pehmeän kentän mönkimistä ja taistelua. JPK oli kyllä aika vaarallinen, useita hyviä sinun torjuntoja. Mistä se johtui, että JPK vei peliä? En tiedä, tuliko sitten vähän puristusta meille liikaa vai mistä se johtui. Puoliajalla puhuttiin, että ei se passi voi tuoda liikaa, mutta se on vähän hankala aina tuommoisessa tilanteessa. Niin se oma peli jäi vähän tuonne ehkä pukukoppiin, mutta sitten oli taistelus, mutta onneksi hoidettiin. Oma peli ehkä, Pekon oma peli tosissaan, niin kuin sanoit, niin oli vähän vaisua, mutta mitä sanot sinun omasta pelistä maalilla, aika onnistunut? No voi olla tyytyväinen tänään, että niin. Tänään piti ottaa nuo kopit, että jäi 3 pistettä, että niin. Voi olla tyytyväinen. Mitä sanot tämän hetken sarjatilanteesta? No, sehän on tällä hetkellä ihan ok meidän kannalta, mutta pisteitä on vielä jaossa ja niin. Perjantaina lähdetään hakemaan Kajaanista 3 pistettä, että niin ilmaiseksi ei AC Kajaanikaan niitä kyllä meiltä saa. Kyllä, nyt on AC Kajaani ensi perjantaina Kajaanissa todella ja sitten GPK viimeisessä ottelussa tulee Sankkurille, niin tässä on vielä tiukat ajat edessä. Kyllä, mutta molemmilta ollaan saatu pisteitä tällä kaudella, niin. Miksi ei voita saada nyt 2 viimeisestäkin pelistä? Kyllä, mutta tämä voitto on varmasti tärkeä. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä, tsemppiä. Loistavaa!